tää Bämä, joka laittoi mun viestin. Se on niin vittu hyvän näköinen siis. Hei, näet se on tyyppi. Jos toi olisi se tyyppi, joka puukas sun kummin viime viikolla. Joo. Mennään Johnny kanssa. Ei! Mitä? Mitä sä puhut mun kummin? Ei se puhut! Ei se puhut mun kummin! Ei se puhut mun kummin! Ei se puhut mun kummin! Kom! Äkki lähdetään! Missä mä oon? Mun puhelin on. Justus, äijä. Oskari ja Petrus hakkas mut. Tuu äkki tänne. Äijä joo. Emme pitää kohtata. Tää jättää. No. Iskeekö me nyt lenkit kotiin? Katsotaan huomenna. Mä oon huomenna vettä. No niin Justus. Tuut sä, mennään etsiin nää jätkät. Nää risteyksessä. Joo, siihen. Joo, mä oon tulossa, mennään. Äijä. Sano sulle tää jättää. Mä kuulin Juunon asemalla. Äijä. Mun sänkki mukaan tiedä. Yes. Tänne. Äijä oikein. Onneksi päästiin pakoon. Hei, mulla on idea. Mennään tänne juna-asemalla. Okei, tonne päin. Äijä, toi Lenni teki kyllä ison virheen, kun se puhkas mun kummin. No ai jaa vai? Tälläkin hetkellä varmaan meni juokse äitille itkemään. Tuikkupille. Just. Äijä. Onks noin ne? Osku! Hei! Palasit äijä tähän. Oikeesti, mitä vittu se nyt tää? Mitä vittu? Älä minne! Voi vittu! Voi vittu! On sulle jältä ikinä hakkaa minua. Pillu.